Tervetuloa myös tänne Nelosen katsoja tänne live-tietä ja voita pariin. Kyse on siis äärettömän helposta kysymyksestä, mikä on Euroopan suurin jyrsijä. Täällä linjoilla tietäjä Lasse Sievinen. Kerrohan, mikä on Euroopan suurin jyrsijä? Mun auto on kadonnut. Aivan oikein, se on Majava. Kyllä, olette näin voittaneet sitten itselleni 200 €. Potti nousee siis 300 €. Ja näin otetaan joku ääretön helppo, ei mikään himo vaikee. No niin! Mä en oo ikinä nähnyt. Tää on mitään vaan tämä on peliohjelma. Mä en tiedä mistä dinosauruksista yhtäkkiä kiinnostelua. No niin, game over. Nää kaikki oli tänään niin hitaalla. Ei pelätä. Game over. Mä sanon joku helppo peli, mä käytän ilmapallon pelimailla. Noniin. Hei todellakaan, ei pelata, ei näytä peliä. Ei pelata niin. Game over. En jaksa enää sama juttu joka päivä. No, jos oot valmis. Minäkin lopetin heti kun sain kuulla, että Liisa on raskaana.